Sauvakävely on kävelyä, jota tehostetaan lajiin kehitetyin sauvoin. Sauvakävely lisää merkittävästi lihastyötä ylävartalossa tavalliseen kävelyyn verrattuna. Sauvakävely lanseerattiin Suomessa vuonna 1997 uutena liikuntalajina ja se sai heti suuren suosion. Tänään sauvakävely on Suomessa ja muuallakin maailmassa yksi nopeimmin kasvavista liikuntamuodoista. Euroopassa harrastajia on jo yli 8 miljoonaa. Miksi et sinäkin aloittaisi sauvakävelyä? Kuvittele ulkoilmassa kuntosali, jossa kuntoillessasi voit kuunnella lintujen laulua. Haluaisitko kuntoilla tuollaisessa paikassa? Meillä on jotain, millä voit tehdä tuon kaiken mahdolliseksi. Gymstick-kävelysauvat. Muuta et tarvitse. Gymstick International on ensimmäinen sauvavalmistaja, joka tuo sauvakävelyyn täysin uuden ulottuvuuden tarjoamalla kävelijöille mahdollisuuden sekä sauvakävelyyn että kokonaisvaltaiseen lihaskuntoharjoitteluun yhdellä ja samalla välineellä. Sauvojen sisällä on patentoidulla Quick Hole-mekanismilla kiinnitetyt Gymstick-vastuskuminauhat ja ottamalla ne esiin sauvat muuttuvat hetkessä Gymstick-kuntoiluvälineeksi, jolla voi harjoittaa kehon kaikki lihasryhmät tehokkaasti ja turvallisesti. Gymstick-sauvakävely ja vastusharjoittelu parantavat hapenkuljetuselimistön kuntoa, lihaskuntoa ja lihasvoimaa, koordinaatiokykyä, tasapainoa, liikkuvuutta sekä rasva-aineen vaihduntaa ja kiinteytymistä. Näin muutat sauvat Gymstick-vastustangoksi. Avaa käsikahvan alla olevat tarralenkit ja vapauta vastuskuminauhojen jalkalenkit. Aseta sauvat vastakkain siten, että kahvaosat osoittavat eri suuntiin. Kiinnitä sauvat tiukasti toisiinsa tarralenkeillä. Vedä sauvojen sisällä olevat kuminauhat esille, pujota jalkalenkit jalkateriisi ja kierrä 2 kierrosta kuminauhaa sauvojen ympärille ja olet valmis aloittamaan harjoittelun Gymstick-vastustangolla. Oikean sauvapituuden saat kertomalla oman pituutesi kertoimella 0,68. Sauvapituudet on näytetty seuraavassa valintataulukossa. Voit myös valita sauvat niin, että pitäessäsi sauvan kahvasta kyynärvarren tulee muodostaa 90 asteen kulman, kun sauva on asetettu maahan. Oheinen taulukko auttaa sinua myös valitsemaan sopivan sauvojen vastuskuminauhajäykkyyden. Medium, sininen, 1-15 kiloa naisille ja aloitteleville kuntoilijoille. Strong, musta, 1-20 kiloa kuntoileville naisille ja miehille.